Iikka Heino, ensimmäinen ottelu sulkapallon SM-kilpailussa pelattu. Voitit Ville Rasin 21-11-21-5. Mietteet pelistä? No peli meni aika hyvin, ei ollut hirveästi ongelmia. Et aika sillä tavalla, mitä olin ajatellut, niin kuin jopa niin kuin ehkä paremmin, että lähti peli rullaan heti tosi kivasti. Ihan alus vähän jännitystä, mutta sitten se aika hyvin aukesi ja peli lähti rullaan. Millaisilla tavoitteilla olet lähtenyt näihin kisoihin? No, tavoitteet on, tätä on paljon kysytty, mutta aika vaikea, kun mä olin kipennyt tosi paljon tuossa syksynä ja oli jopa tässä alkuvuodesta, tammikuun alussa, ja en sit odota hirveästi. Odotukset on tippunut aika paljon sen jälkeen, että lähdetään, löytyisi oma hyvä peli, niin se olisi se tärkein, mitä lähdetään hakemaan. Että ihan omaa parasta lähdetään hakemaan. Katsotaan, mihin se riittää, vaikea sanoa sitten loppujen lopuksi. Tiedätkö sun seuraava vastustaja? Tossa pelaa just, että en tiedä kumpi siitä tulee. Olisiko jompikumpi mieluinen, kumman haluat? No ei mulla nyt mitään väliä. Jesse on hyvä kaveri, niin toivottavasti Lehtimäen Jesseä vastaan. Okei, no onnea siihen. Toivottavasti Jesse tulee vastaan ja onnea lopputurnauksessa. Kiitos.